Me astettiin talo. Juhuu! No, tässä. Se oli 100 vuotta vanha. Hirsitalo. Se on ihana. Meidän yksi isoin haave oli, että me voitais muuttaa pysyvästi kaupungista maalle ja nimenomaan vanhaan hirsitaloon. Ja me ei niinku ainoastaan haluttu sitä vanhaa hirsitaloa ja sen tuomaa tunnelmaa, vaan sitten taas toisaalta myös vähän niinku sen myötä tietynlainen elämäntapa, mitä me ollaan kyllä siis jo aikaisemminkin periaatteessa edelty, mutta että se, että ei niinku tai me haluttaisiin olla luonnon keskellä ja sitten tykätään tehdä paljon omiin käsin ja itse ja sitten toisaalta viettää paljon aikaa yhdessä ja sitten yrittäjinä meidän niin kuin voidaan tehdä myös etänä paljon töitä ja tavallaan sen verran kun halutaan, mikä mahdollistaa sen yhdessä olemisen ja sitten myös se, että tuommoinen vanha hirsitalo jostain kuitenkin Uudeltamaalta ei liian kaukaa niin kuin pääkaupunkiseudusta, niin sen niin kuin ostaminen myös olisi silleen mahdollista, että ei joutuisi liian isoon semmoiseen niin kuin lainakierteeseen ja taloudelliseen ahdinkoon. Ja sitten me jo vähän, niin kuin, vähän vahingossa keväällä törmättiin sitten meidän unelmataloon, joka sijaitsi täällä Loviisassa Malmgårdissa, tämmöisessä kartanomiljöössä. Ja se talo oli rakennettu 1917 ja se oli semmoinen vanha Tom Malmgårdin kartanon työläistalo ja se on pysynyt, niin kuin sen runko oli pysynyt tosi hyvässä kunnossa ja se oli niin kuin, ja sitten edellinen omistaja oli jo ruvennut remontoimaan sitä, mutta silleen tosi niin kuin perinteitä kunnioittain ja tosi hyvin ja just sellaisella tavalla kuin millä mekin oltais sitten remontoitu ja sit haluttiin niinku jatkaa siitä sitä, että se oli meille siis vaikutti ihan täydelliseltä. Ja sitten me ostettiin se ja muutettiin sitten kesän lopussa tänne asumaan ja sitten se syksy me ehtiin 3,5 kuukautta asua tässä, niin se niinku tavallaan sit osoitti todeksi sen, että se oli just meille oikea talo ja oikea paikka ja jotenkin täällä on oli koko ajan tosi hyvä olla ja tämmöinen turvallinen olo ja semmoinen, että ihan sama mitä muualla maailmassa tapahtuu, niin sitten me ollaan täällä, niin kuin, meillä on tää oma paikka täällä. Ja me ruvettiin jo sitten vähän remppaamaan ja suunniteltiin koko talon osalta, että miten me sitten remontoitais se meidän koko loppuelämän ajan ja koko pihapiiri ja me oltiin niin kuin kaikki silleen mietitty valmiiksi. Totta kai ne suunnitelmat olisit elänyt varmasti niin kuin vuosien saatossa, mutta niin, ne ehti siinä 3,5 kuukaudessakin niin kuin muuttua ja niin kuin kasvaa ehkä, kehittyä. Niin kuin, Mut jotenkin koko ajan nähtiin niin kuin itsemme täällä siis ihan niin kuin loppuelämän ajan se tuntui tosi hyvältä ja missään ei ole tuntunut niin silleen oikealta ja turvalliselta. Mutta sitten marraskuussa yhtenä yönä me herättiin siihen, että meidän talo paloi. Ja niin kuin aamun mennessä se koko talo sitten tuhoutui siinä tulipalossa. Ja se tulipalo oli vaan siis todella todella huono tuuri. Että yksi niin kuin, potentiaalinen syttymissyy, niitä ei montaa oo. Että joka tapauksessa syttyi jostain sähköviasta, mutta yksi niistä vaihtoehdoista on esimerkiksi LED-jouluvalot, jotka oli meillä kuistilla. Mut sit edelleen niin kuin jotenkin tuntuu, että meidän koti on täällä edelleen, vaikka niin tapahtui. Ja no, sit oli
nyt on, niin siitä on kuullut 2 kuukautta, niin sitten ollaan, tai niin heti me lähdettiin jo miettimään, että mitä me sitten haluttaisiin tehdä. Että jotenkin, no me huomattiin, että me ei olla sellaisia, että me jäädään tuleen makaamaan ja odottamaan, että joku pelastaa meidät, vaan niin ihan kirjaimellisesti ja kuvannollisestikin, niin silleen ehkä tehdään, niin toimitaan sitten heti aktiivisesti ja sitten me lähdettiin jo aika nopsaa selvittelemään asioita ja esimerkiksi kierrättiin ympäri Suomea katsomassa semmoisia hirsitaloja, jotka olisi potentiaalisia, että ne voisi siirtää sitten sen meidän niin palaneen talon tilalle. Niin, mä olin heti niin kuin sen palon jälkeen oli niin kuin aika lailla selvää, että me halutaan niin kuin tässä edelleen jatkaa ja että meille niin kuin se ainut niin kuin reitti on se, että me saataisiin joku toinen vanha hirsitalo tähän siirrettyä. Mm. Että ei me niin kuin, meille niin kuin ehdotettiin sitä, että niin kuin tähän voisi veistää niin kuin uuden samanlaisen tilalle, mutta siinä ei ole sitten sitä niin kuin semmoista vanhan talon henkeä ja niin kuin historiaa siinä talossa sitten. Ja ei se uusi niin kuin, tavallaan se replika ole kuitenkaan enää se meidän talo, koska se oli nimenomaan vanha talo, jolla oli historia. Ja sitten taas toisaalta ei me haluta, että se niin kuin, uusi vanha myöskään ei se tule korvaamaan sitä meidän taloa ikinä. Mutta sitten kuitenkin sen uuden vanhan talon kautta se meidän talonkin historia periaatteessa jatkuisi. Ja sitten toisaalta me annettaisiin jollekin toiselle vanhalle talolle sitten uusi elämä. Ja sitten Suomen historiaahan kuuluu se, että hirsitaloja on etenkin ennen siirrelty ihan aika paljonkin. Että nykyään se on vaan vähän niin kuin unohtunut ja sitä ei vaan enää tehdä. Mutta että se olisi silleen kulttuurihistoriallisestikin tosi hieno projekti siirtää semmoinen joku vanha upea talo tähän. Niin. Ja se tuntuu jotenkin, että sen tarina kuuluisi jatkuu sillä lailla. Ja me ollaan ehkä jopa löydetty meille se oikea talo. Meillä on semmoinen, se olisi semmoinen niin kuin vielä meidänkin taloa vanhempi, että siitä vanhin osa saattaa olla jopa 1600-luvulta. Ja uudempi osa 1800-luvulta. Ja se on semmoinen, joka kuitenkin purettaisi siellä, missä se nyt on. Joten se olisi nimenomaan semmoinen, että se niin kuin saisi uuden elämän ja se pelastettaisiin, kun se tänne siirrettäisiin. Meidän talo saisi, sen historia jatkuisi ja me saataisiin uusi koti. Mutta se asia ei ole tietenkään ihan niin yksinkertainen, että vaikka me ollaan itse, nimenomaan me haluttaisiin tehdä siinäkin projektissa tosi paljon itse ja rakentaa ja no, mahdollisimman paljon tehdä itse ja olla siinä mukana, niin ja tietysti tässä tulipalossa ehkä niinku kaikkein ahdistavin ja pahin asia on ollut sit loppujen lopuksi se, että miten vakuutusasiat menee. Et sitä toivois, että sit kun oikeasti sattuu jotain tämmöistä pahaa, niin sitten sitä varten sitä loppujen lopuksi on ne vakuutukset sen niinku pahimman varalle. Niin se vakuutusprosessi ei kuitenkaan valitettavasti ole mikään semmoinen, että se tehtäisi mitenkään hirveän helpoksi tai että vakuutus yrittäisi auttaa, vaan se on itse asiassa aika raskas ja hidas ja ahdistava ja sen tuntuneen prosessi, että niin kun se heidän puolelta tehdään kaikkeensa, jotta asiat olisi meille vaan niin kun vielä vaikeampiakin, kun ne on jo muutenkin tällä hetkellä niin kun vaikeita semmoisen jälkeen. Mut se prosessi on vielä kesken. Ja sitten se just, että onko sitten meillä taloudellisesti mahdollisuutta lähteä näin suureen niin kun, projektiin. Mutta tehdään kaikkemme, että pystyttäisiin. Ja mitä me nyt ensi alkuun sitten tehtiin? Niin kuin meillä oli niin kuin suunnitelmissa jo, tai me oltiin mietitty sen niin kuin talon osalta tosi pitkälle, että miten me halutaan sitä taloa remontoida, mutta myöskin niin kuin tämän tontin osalta, että mitä kaikkea me halutaan istuttaa tänne tontille ja sitten miten niin kuin piharakennuksia me tänne niin kuin haluttaisiin. Täällähän ei ollut entuudestaan kuin toi vanha tommonen piharakennus, joka niin kuin on vajaa tavallaan. Tommonen niin kuin ulkovarasto. Niin. Mutta me niin kuin haluttaisiin tänne myös sitten rakentaa itse hirsinen pihasauna ja sitten autotallia ja mulle verstasta, missä tehdä puutöitä ja
No mä haluaisin semmoisen vilja-aitan, missä voisi joskus asua lampaita ja alpakoita. Mm. Ja sitten oli myös, että me haluttaisiin semmoinen vanha luhtiaitta tähän tontille kans. Ja no, nyt kun tässä niinku kävi näin, niin sen piti olla semmoinen, mikä niinku olisi ehkä niinku sitten joskus vaan viiden vuoden päästä niinku hankittu. Niin nyt me sitten päädyttiin siihen, että me ostettiin semmoinen vanha luhtiaitta. Tai se ei ollut ihan vaan semmoinen, että tilataanpa netistä ja ostetaan semmoinen, niitä ei ole ihan niin kuin saatavilla, että ne on tosi ihmiset haluttuja, etenkin jos ne on hyvässä kunnossa. Niin, mut sitten me löydettiin yksi ihana perinnerakentaja, Mikko Mäntymäki. Ja hän sitten myi meille omansa, joka oli niin kuin tuurissa pystyssä tällä hetkellä, että se on sinne jo alun perin jostain muualta siirretty, me ei tiedetä mistä. Ehkä me saadaan se selvitettyä, mutta nyt itse asiassa se on jo purettu ja se on siirretty sitten. Se tuli tukkirekalla tänne meidän tontille ja se on nyt pinoissa tuolla odottamassa pystytystä. Ja me ollaan jo tehty sille perustukset ja alettu jo pystyttää sitä hirsikehikkoakin. Ja sitten me löydettiin myös aivan ihana arkkitehti, Hanna Elo, joka auttoi meitä sitten sen aitan niin kuin suunnittelussa ja lupa-asioissa, että sille aitallekin pitää tietysti hakea, tai piti hakea rakennuslupa. Niin sitten hän auttoi meitä siinä. Ja, ja sitten kävi yksi ihana paikallinen traktorikuski muun muassa auttamassa meitä perustusten tekemisissä. Ja joo, näin, ja siinä olisi ollut aikamoinen homma Lapiolla levitellä se 40 tonnia soraa tonne. Joo, kun me ollaan se, että tehdään mahdollisimman paljon itse, mutta sitten aina välillä on silleen, että no, okei, tässä ei ole mitään järkeä tehdä tätä itse, koska me tehtäisiin sitä puoli vuotta, kun se traktori teki sen muutamassa tunnissa. Joo. Mutta nyt me sitten rakennellaan sitä luhtiaittaa ja tavallaan yritetään nauttia siitä kuitenkin täysillä, vaikka se tämä tulipala-asia vielä niin kuin painaa ja vakuutusasia etenkin. Sitten toisaalta sit tulee aivan ihanaa, että me itse rakennetaan se aitta siihen. Ja niin kun, totta kai sitten joku tulee, tai sähköfirma tulee tekemään meille sähköt siihen ja muurari tulee muuraamaan piipun ja tekemään meille sinne takan ja tämmöiset asiat. Ja sinne tulee siis sähkö ja tulisia, mutta sinne ei tule juoksevaa vettä ja me tavallaan jätetään se kuitenkin semmoiseksi mahdollisimman autenttiseksi, niin kuin se on alun perin ollut. Mutta tietysti tällaiset tietyt mukavuudet tulee, mutta sitten kuitenkin esim. Ulkohuussi jää ja vesi me haetaan meidän kaivosta, tai meillä on siis tontilla tommonen vesipiste, kun tänne tulee kunnallistekniikka, niin siinä on nyt sit vaan, siitä saa kylvää vettä haettua, mutta lämmitellään sitä sitten kattiloissa, ja meillä on, niin meillä ei vielä oo sitä pihasaunaa tietenkään, mutta me käytetään sitten telttasaunaa, ja sitten meillä on palju, niin kun me saadaan se palju silleen, että se ei vuoda, niin meillä on, tästähän tulee siis aivan luksusta, että kun me nimenomaan, me rakastetaan siis mökkeilyä, ja nimenomaan on mun suvulla semmonen tosi vanha hirsimökki, missä just ei oo mitään mukavuuksia, että siellä on, ei oo niinku tuu vettä sisään ja siellä niinku peseydytään saunassa ja ulkohuussia, ja me just rakastetaan olla siellä ympäri vuoden, että me tiedetään, että me kyllä tykätään ihan hirveesti tommosesta. Semmosesta tosi askeettisesta. Joo, tavallaan askeettisesta, mutta sit meille se on taas just tietynlaista luksusta. Me odotetaan innolla, että me päästään muuttamaan sinne, mutta sit taas toisaalta sitten se on myös ihana, että nyt ei ole niin semmoinen kiireen tuntu myös, koska nyt se on vähän niin kuin siinä kohtaa, kun meillä oli talo palana ja tuntui, että meillä ei ole mitään, niin sitten oli jotenkin semmoinen kauhea ahdistus ja että miten kauan tässä menee, että me päästään takaisin. Niin nyt on vähän semmoinen rauha, että kun se on, se aitta on jo tuossa niin kuin paloissa pihalla ja sitten me sitä itse tehdään, niin sitten pitäisi muita sitä nauttia siitä tekemisestäkin. Eikä vaan niin kuin odottaa sitä, että pääsee takaisin. Niin tuossa tulee hauska kiva prosessi sitten. Ensin me tehdään se aitta ja muutetaan sinne. Tai ei silleen virallisesti muuteta, koska siitä ei tule niinku asuintalo, mutta voidaan kuitenkin asustaa siinä. Ja sitten vaikka joudutaan pitää vuokra-asunto kyllä Helsingissä siinä rinnalla. Ja sitten jos kuntoittavasti tänne ruvetaan siirtää sit sitä toista hirsitaloa, niin sitten meidän on helppo kuitenkin, kun voidaan asua siinä aitassa ja sitten rakentaa sitä taloa tänne. Ja tämmönen tarina. Vuosi sitten meillä ei ollut mitään hajua, että me ollaan vielä ostamassa edes talaa.
mikä on niinku hulleja sit silleen, että ei niinku, no vuosi sitten ei ollut hajua koronasta, ei meillä ollut haju meidän talosta, meillä ei ollut tosiaankaan mitään niinku kuvitelmaa, että ensin niinku yhden vuoden aikana me tulee tämmönen maailmanlaajuinen kriisi ja sitten me toteutetaan meidän niinku sen hetkinen isoin haave ja sitten me menetetään se meidän sen hetkinen isoin haave tosi traagisella tavalla. Niin, niin että se menee niinku kirjaimellisesti savuna ilmaa ja tukkana tuuleen. Mutta toivotaan, että tästä vielä tulee jotain niin kuin hyvää. Ja, joo. Silti viime kulunut vuosi on meidän elämän paras vuosi. Ja saatiinhan me siitä niin kuin palanneessa talosta sitten niin kuin pelastettua aika paljon niin kuin tuota hirsitavaraa. Joo, ja tiiliä. Sillä lailla, että me voidaan niin kuin niitä tiiliä voi hyödyntää nyt tuossa niin kuin aitan niin piipussa ja tulisijassa ja tähän kokonaan myös, siis myöskin niin kuin sitten siihen siirrettävään taloon kanssa. Niin. Ja sitten samaten noista hirsistä mitä jäi, niin mä pystyn siihen aittaan peistelemään niistä sitten niin kuin ne mitä tarvii. Korottaa sitä aittakehikkoa sen verran, että sinne mahtuu lattiaa se parikymmentä senttiä eristyskerrosta, niin. 20-30. Ja sitten kun siinä aittakehikossa, niin kuin useimmissa hirsikehikoissa yleensäkin, niin tuppaa olemaan, että se alimmainen hirsivarvi on niin kuin sen verran kosteusvaurio saanut, että se menee uusiksi, niin siinä just niin pitää se alimmainen uusia. Ja se pihasauna voidaan tehdä. Joo. Puoliksi hiiltyneistä. Joo, se tehdään noista hiiltyneistä. Tulee sitten semmonen autenttinen saunaluki ilman että sitä saunaa tarvii erikseen polttaa ensin. Joo, todellakin. Ja kaikki huonekaluja me ajateltiin tehdä myös sellaisista hiiltyneistä puutavarasta. Että tavallaan, koska se tulee aina olemaan meillä mukana. Nyt osa meitä, että meidän talopalo, se on niin iso asia, että ei sitä voi unohtaa, eikä me haltakaan unohtaa sitä, vaan se sitten kulkisi kaudilla tavalla tässä mukana. Niin. Joo. Niin ja sitten me toivottavasti, että me tietysti, vaikka me halutaan ja ollaan valmiita käyttää paljon itse, me tarvitaan kyllä kaikkia niin kuin yhteistyötahoja ja tietysti tekijöitä sellaisiin asioihin, mitä ei voi tehdä itse, niin meillä olisi tosi tärkeää löytää ne ns. Niin kuin oikeat tyypit tähän mukaan ja toivottavasti löydetään, että se on myös semmoinen iso projekti nyt, että etsiä niitä oikeita henkilöitä ja tekijöitä ja yrityksiä mukaan tähän meidän projektiin. Ja meidän mielestä vanhat talot on ihan paras ja niissä on niin kuin, meidän talossa oli niin hyvä olla ja hengittää ja me niin kuin haluttaisiin jatkaa tämmöistä, että säilyisi tämmöinen niin kuin vanha hirsitalo perinne ja se, että pystyisi niin kuin just tähänkin tilalle saisi just sellaisen yhtä niin kuin samanhenkisen ja vanhan ja silleen säilytetyn talon, jolla on myös sellainen historiallinen arvo, se olisi ihanaa ja tietty henki. Oi, Sisu! Sisu jää epäilemänä tonne kauemmas.